joku kannas siinä. Menisikö se täältä pohjan kautta jo? Niin, ota, se tulee alas. Hei, kurata tänne se suoraan! Joo, tulee se taas. Halutaan, ettei kaa. Kuva pohja, kato. Se on vaihde päällä varmaan. Keskeltä, keskeltä! Oi, tosta, tosta noin! Ei se ollut vehmeekään.
täytyis varmaan nostaa nyt tästä. Lasso, ei pääse, tuossa on tonne vitun monen puu. Hei, tosta, tosta! Anne, Emmi! Tästäkin pääsee, kun sais, tää pitää ottaa vaan tästä melkein sieltä pois. Nosta tältä puolta. Lipsas vaan ton puun taakse tonne. Tässä kun saa pysyä täs pinkal, niin tästä kyllä pääsee. Se kato putos tohon. Kun on jotain hiukkaita puita. Mun mennä tänne puolelle.